Mulla on yksi tiukka periaate, että mä en tee musiikkifilmiä, jos en tykkää biisistä. Et se ohjaajana, niin ensin sä työstät ideaa, se itse asiassa ei synny edes ideaa, jos ei saa kiksejä itse biisistä. Sitten sen jälkeen sä kuvat sen biisin kanssa, biisi mielessä. Ja sitten varsinkin se iso työ, eli se, sä leikkaat sen, niin sun pitää koko ajan olla sen biisin mukana. Ajattelin, jos et sä tykkää biisistä. Se on kidutusta. Eli se on niinku yksi ehto. Ja sit sehän on lämmin ja liikuttava. Levy ihan selkeästi, että mä itse asiassa olen sitä mieltä, että vaikka Ville on tämän love metal jutun luonut kauan sitten, niin Heartbreakerinsa myötä ymmärtääkseni, niin nyt mä vasta ymmärrän sen termin oikein hyvin. Tämän, ei niin, että on paljon biisejä, mihin se sopii täydellisesti, mutta tässä se mun mielestä sopii koko levylle selkeästi se termi. Vai et lämmin ja liikuttava. Musta tuntuu, että Steph on varmaan vahingossa kuullut jotain Veikko Lavin levyä. Mut kyllä se sai, niin, Veikko Lavi metal. No mut en mä itse päässyt yhtään. Se on niinku vanha valintatalon se pinkin värinen kassi, mikä valmistus lopetettiin muistaakseni 87 täynnä jäitä ja tofua. Sitä sammaa se löytyy. Ehkä nyt niin kun Himo on tehnyt toistaiseksi parhaan levynsä. Skål sinne.